mun mielestä menee tästä... Eiku ei. Fuck. Mulla mennä eiku niin sanottu. Mä käyn tsekkaan Harry Potteria vaan. Täällä on ovi auki. Ei muuta, mutta meidän on pakko mennä nyt veteen. On mentävä veteen. Päästä alueelle. Please no die, please. Niin, kun mä tajun, että se on ihan noina niinku... Tiedä, se on tulossa, mutta Aha, siinä kuolee heti, kun on veressä. Siinä kuolee, se on insta-death. Fuck. Joo, kun mä tajusin, että kyllä se niinku tulee kohta sieltä, mulla oli vielä 2 boosteria päällä, tai niinku 20 viivaa. Mä ajattelin, mä käyn äkkiä tsekkaa, että se on ketään. Mä kaarun, että se pete kuolee heti. Kyllä mä ajattelin, että se niinku jää sinne pohjaan sillä jumittaa. Pääseekö tästä ylös? Näyttävästi. Kato. No kyllä tässä vieläkin sun hyvät säästöt 21, kun nää tuntuu olevan taas ihan tämmösiä. Nyt pelkää tota hilliä vaan mun takaa. Iso kivi. Mä otinkin näin clueless, että ihan vaan pelaa ihan tosi passia. Kymmeset. Nice. Tulee hyvin tappaa multa. Fuck. Joo, ei se ole ihan silmästyvä. Saattaa olla sellainen silent ghost, siellä on smokit ylhäällä. Kato mun positioni. Niin sä oot ihan rajalla. Kuka tekee tolle? Elikkä nyt kun saa siihen neidi, kun menee ressaan. Pelkästään auton osuus varmaan tappaa. En tiedä kannattaaks. Ei varmaan. Mulla on niin jäätävä hyvä spotti tässä. Tulee vaan todennäköisesti niin monta targettia, että en mä kärkeä vittu ampua niitä. Siis ihan oikeesti meinaa. Niin. 14 vielä, niin se on näin pienen ringillä aika vitun paljon pelaajia. Fuck, olisi pitänyt jäädä ylemmäs. Onko se kivi rajalla? Saattaa se olla. Koska tuolta tulee ihan varmaan monta. Ja tuolla on yksi kuori. No täytyy toivoa, että ne alkaa, sulla on silenceri ja ne alkaa ehkä ampua toisiaan. Se voisi olla semmonen. Sitten, nyt jos olisi paljon häirikköä. Näin tossa. Joo, kulmina. Tää tulee olemaan niin hirveä tilanne. Nois. Katsotaan muuta vaan. Ei kun en mä. Tuollainen. Wow. Mua pelottaa eniten teammates 2. Toi ST on niin vitu hyvä. Ei Jeesus. Siinä on taas.
silti ehkä tuohon mäkeen piiloon. Toi on niin jäätävän hyvä tässä. Loppu vaan parit. Ostetaan puffille ja rähtiä. Nice.